Hallitseva MP40-luokan Suomen mestari. PDGA-jäsen vuodesta 2010. Uran ensimmäinen PDGA-voitto tuli kuinka ollakaan Kankaanpään radalla heinäkuussa 2013 MA1-luokassa. Myös moninkertainen tiilentyönnön Suomen mestari. Tämä Kauttuan mieskarkki pelasi ensimmäisen PDGA-kilpailunsa kotikulmillaan Kiperi Openissa vuonna 2017, ollen MA3-luokassa jaettu 12. Takapihallaan Epilän nurmilla frisbeegolfin vuonna 2010 aloittaneella seura-aktiivilla on tilillään yli 170 PDGA-kilpailua ja vyöllään 6 voittoa. Sormirolleri-spesialistin suosikkisanontoja ovat "Oho, se meni siitä" ja "Jummi jammi, Jukka Tammi". Marttilan murtoa edustava turkulainen pelasi ensimmäisen PDGA-kilpailunsa Liedossa 2018 ollen MA3-luokassa jaettu 7. Vasenkätinen heittäjä taitaa niin rystyn kuin foreen. Nummelan tavoitelluin poikamies on hallitseva MP55-luokan Suomen mestari. Uran ensimmäinen PDGA-kilpailu jo vuonna 2007. PDGA-voittoja yhteensä 23. Tämä oululainen väriläiskä heitti ensimmäisen PDGA-kisansa Perämeri Openissa vuonna 2017. Viimeisin PDGA-voitto Budapest Openista viime lokakuulta. Tämä frisbee-golfaava leipuri voitti ensimmäisen PDGA-kilpailunsa ulkomailla Tsekeissä 2018, kilpailuna Konopiste Challenger ja luokkana MA40. Hyrylän Frisbee-golf-klubin edustajan ensimmäinen PDGA-kilpailu oli marraskuussa 2018 Fordin radalla MA3-luokassa. Sijoitus heti komeasti 3. Putteriheittojen spesialisti. Omega-puttaajien eliittiä. Tämän hetken rating 948 on uran korkein. Ensimmäinen PDGA-voitto Kokkolassa Venetsialais Openissa 2016, luokkana MA3.
Reteen edustaja oli vähällä aloittaa PDG-uransa heti voitolla, mutta joutui lopulta tyytymään sudarin jälkeen kakkossijaan Hyvinkään startissa MA4-luokassa vuonna 2019. Legendaarista Kirjudin frisbeegolf-rataa suunnittelemassa ollut heittäjä aloitti PDG-uransa jo vuonna 2008. PDG-voittoja tilille 7 kappaletta. Entinen Porin Kärppien jääkiekkopuolustaja otti frisbeegolf-uransa ensimmäisen voiton Säkylän Einokilta tammikuussa 2021. Taakse jäivät muun muassa Muan Silainen ja Leivoo. Kaksinkertainen SM-mitalisti pelkää lyhyttä puttia kuin vyöruusua. Huhun mukaan tietää omista kiekoistaan ainoastaan värit. Kovan kalamiehen maineessa. Tämä tanssiva frisbeegolfari aloitti PDG-uransa vuonna 2018. Ensimmäinen kilpailu oli Ainon päivän kisa Oulussa. Tämän hetken reitin 938 on uran tähän asti korkein.